Jopa nuoremmutta vettä, perkele. Onkohan se asiakainen paikalla? Maksuttuna. Kato maisteri. Joo. Tule rinki. Katopa onko siellä ketään muuta. Mulla olisi vähän asiaa. Katopa onko siellä. Ottakaa mä hetki. Mikä on? Mikä on se pöytä? Onko me vetää nuo kello puhe. Tarttis tyki ja kuulia. Sä luulet että mulla on. No en luule kun tiiä. Ois mulla se parapellumia 10 patilla se maks 1500. Otapa Heikki. Maksusko kauramelliä? Ei.